Sä katsot viinisuositus 2.0, mun nimi Ilkka Sireen, ja nyt on aika uuden viinisuosituksen. Tällä kertaa hypätään Australiaan, tarkemmin ottaen Tasmania, joka on semmoinen saari siinä Australian eteläpuolella, ja taklataan siellä tämmöinen valkkari, kun Piri South Estelle poistuu alkosta noin 13.89, ja on alkon uutuus. Tasmania on viime vuosina noussut viiniskenessä aika huimaa tahtia, sieltä tulee nykyään aika hyviä kuohuviinejä, valkkareita ja sitten semmoisia viilemmään ilmastoon sopivimpia punaviinejä, niin kuin Pinot Noir. Jos nyt vertaa Australiaan, vaikka Australia on vaikea verrata, koska kyseessä on iso maa, niin Tasmania ylipäätänsä on viilempi alueena, joten se on soveltu enemmänkin just kuohuviineen valkkari kategoriaan paremmin. Ja tämä kyseinen vinkku sisältää Rieslingia suurimman osan, mikä tuo semmoisen ryhdikkään hapokkuuden siihen viiniin. Sitten siinä on aika tuhti osuus myös Gewürztraminer, joka tuo semmoista tiettyä kukkasta aromia siihen, semmoista tiettyä herkullisuutta. Ja sitten loput on Pinot Gris, joka tuo semmoisen niin kuin mukavan viskositeetin ja suutuntuman siihen viiniin. Ja se viskositeetti yhdessä sen hapokkuuden kanssa luo tosi tämmöisen mukavan kombinaation. Anyways, käykää poistamassa Pirin South Estelle valkkari ja pistäkää kommentti alapuolelle. Vaikka on joulukuu, niin siitäkin huolimatta ei tarvitse pelkästään punaviiniä litkiä, vaan nämä valkkarit saattaa jopa piristää mukavasti tämmöisiä synkkiä viikonloppuja. Ei muuta kuin ensi viikkoa ja seuraavaan viinisuostukseen. Morjens!